It's going. Reibni. Aber Weil anscheinend war es, glaube ich, Mit ihr war ich noch mal in Kroatien. Ja. Weißt du noch, wie der mich zu dritt in den Haus... so sure I have some chicken all over my beard. So interesting. Se on vaan aggressiivinen elämä. Toikohan nuo tämän tehtailijatyyppi, niin tämä valkoiset tölkit tuolta itelle, koska meikä joi yhden tämmösen. Onkohan nyt ihan asia mulle. Mut mä ainakin toisin, että tää on vittu hyvää tää valkoinen paska. Tätä ne niinku tarvii. Tämä on ihan vittu hyvä. Ei ne tarvitse tätä mustaa paskaa, vaan se on tätä valkoista paskaa, mitä ne tarvii. Tästä molempia, mutta tää on ihan vittu hyvä. Tää valkoinen oli ihan saatanan loistava. Meikä kyllä niinku nyt alkoi arvostaa tuon runkkarin tuotetta niinku ihan vitusti. Guten Tag. Hallo. Ich muss doch Grüße ausrichten. Ja, Grüße. Ei joku mennyt 17 kaljaa vasta. Onko? No aika lähellä. Jotain sitä luokkaa meikä laskenut tässä. Aika hyvin nyt uppoa päähän kyllä tämä paska, että ei se mitään. Meikä joudun näitä joku 6 ainakin ja They call it apfelschorle. vitusti kaljaa. Vitusti meni olutta. Ihan hyvä meininki, vois mennä baariin vielä. Spider Pig, Spider Pig. No, se on niin raskas, ei sitä kannata tähän perälle laittaa. On välissä ihan vitusti tilanne. Seitan! Täällä tarvitaan herramme saatanan nimeä kohta. Pieniltä lyhtyn päähän vituttaa. Lähdön aika on koittanut. Links up. Nach 500 Metern. Joo, se on. Passi on ja hammasharja. Passi ja hammasharja. Näillä mennään. Entä häiritty? No, ei mitenkään. Ei mitenkään. Vuokailet meidän korvaa vielä. Nyt voi olla vähän... Ei totta, vittu tää on niinku oikeesti 3 kilometriä on kyllä. Katsotaan niin meilläkin alkaa kohta. Paskasko? En oikeesti. Vähän sen paska. Joo. No joo. En. Aina yleisellä tiellä, niin eihän tuo tiedä missä me on.
Tässähän tää meidän majapaikka nyt on. 9 tuntia. Päästiin tänne Pohjois-Saksaan. Pitäis ottaa nyt ehkä joku 3 tuntia nyt pitäis nukkua, odottaa, että lautat lähtee taas aamulla liikenteeseen. Nyt on joku kello 3 yöllä. Väsyttää, vituttaa, ahdistaa. Kaikki on Mukava ihanaa. reissu. Ja näin tilavassa yöpaikassa. Ja meikin mahtuu jalat suoraksi. Vitu. Alright, hyviä. Freshina aamu. Miten sait nukkuttua Juhasen sängyssäsi? Sun pää oli välillä meikin. Mihin vittuun tämmönen opastus? Mä näin ton Mersun perässä. Joo. Ai tuon. Niin ne näyttää. Suoraan. Suoraan vaan. Joo. Vittu näitä vittun kansainvälisiä käsimerkkejä ymmärrä ehtikään. Sinne. No onko hyvä nyt? Joo. No ihan jättänyt. Näitä ole pitkällä. Tasaista paskaa tuulivoimaa. Saako se maa saada? Ei näitä tuulivoimalla ihan nyt. On aina. Tanskan maalla ollaan 729,4 kilometriä tultu Viernheim. Kello on 9.52 ja olemme yli rantautuneet tänne Tanskan puolelle vittu laivalla ja söimme vatsamme sekaisin tanskalaisen ja autolautan hienossa aamupalassa raflassa buffet eväitä. Ei vittu. Rekka lähtee taas yrittämään ohi tuolta. Se tulee jotakin 8.2 suurin. Mikä vittu tuon rekka tutkijaa vaivaa? Ei oo. Siis kato. Tulee ees niinku rajoittu 8.9 tuon varkki, niin se yrittää painaa väkisin tuota ohi. Päästetään se vittu ohi, ettei saa paljon homolla itku. Siis vielä tässä yritän katsoa sitä kamerasta ohi, että mä kerron sen. Nää on ihan juutalaisia kyllä nää tanskalaisetkin näköjään. Ei mitään järkeä. Todellakin pemppeli. Mitä? Tää on kyllä todellakin pemppeli. Joo. Meikin sai kavereita.
Lentäviä rottia parveilee saatana ruokapaikan ympärillä. Kyseessä on Kanadan hanhi. Kuka heittää sämpylää, se kiinnostunut? Vittu mä heitän, mitä mulla kirveellä saatana, se tulee lähemmäs. Nyt on kyttiä täällä. No varmaan. Saatana se on silmät päästä heti kun silmä välttää. Kato nyt kun se yrittää mennä lähemmästä tuossa prätkää koko. Meillä on tässä tämmönen pieni leiripaikka ja leiripaikka. Meillä on tässä tämä leikkimökki, mikä maksoi niinku paljon. Meillä on tämmönen mansion täällä ja 4 ihmistä. niin, neljän you know what. 4 henkilön tämmönen yksiö. Eli me ollaan niinkön Markaryydissä. Sehän se olikin se paikka, Markaryydi. Joku semmonen tämä vitun paikka. Margaryd eikä Margaryd. Lisvasta kitu siis nippaan, isoselta tiramisu tippaa, niin viittistä mippaa, mut ei anna mun kunnia myöden. Vaikka meni syö läpeensä syltyä syöden. En muista mitä ollaan, mutta vissiin taisi olla joku semmonen Köping tai joku muu mesta. Olisi kiva tietää mikä järvi tämä on. Somewhere in the middle of nothing. Yeah, so by tank 598. Yes. Something else? No. 556. Tero, mä en vittu jaksa enää! Come on. Siis eihän tässä ole millään mitään niinku ongelmia ollutkaan, mutta kyllä mulla räjähtää pää, jos... En mä kyllä tällä autossa nuku, että mä vaikka tyrkkään tuon syön vaikka omaa paskani ja juon kahvia, mutta kyllä tää kartassa näyttää aika hirviöltä vielä. Elikkä me olemme Uppsalan ja Gävlen välissä olevalla Tjärpin kylällä tai tämmöisessä pienessä kunnassa. Tää on vähän tämmönen niinkö muhos kautta haukipudas. Yleensä jotenkin semmonen pieni lievä ahina tulee, et se on muuten ihan saletti, että se on koko yö tyrkkäämistä, jos ei oo sitä yöpaikkaa, niin se on vaan... No me ollaan sitten ainakin vittu, ootapa, ton mukaan ollaan varmaan 7 autossa Haaparilla. 7? Niin. Joo, 10 tuntia tietenkin sai. Mutta siis jos ajattais 110, koko ajan tuo vaan lisääntyy. Eikö tuo laskee, kato sen tuon meidän nopeuskin, se laskee sen. Eikö se laske sen tuon? Ei. Eikä laske. Eikö tuon? Ei laske. Tötterillä mä sanon Bon Jovi. Paska elämä. Mikä kesä tuo? Voi vittu, mä join kahvia, mulla on vielä jotain munkki täällä. Ei jätä, mä voin syödä sen munkin. Ilman kahvia. Oliko siinä hillua sitten? Tossa on ylläri. Onko vai? Ei oo. Ei ollut hillua. Voi vittu, paskoja. Mä kokeile, se on ylläri. Ylläri. Niin kokeile. Muratykkää. No se on vaan jotakin... No siis kuitenkin, että onko se täyte munkki? On. No niin. Ei sillä oo hillua. No, sillä on varmaan jotenkin suklaata tai jotakin vitun banaanimäskiä. Ei oo. Vanilja.
500. Ei tossa onko mökki? Niin onkin, mä just katsoin. Ollaan niin persereijässä täällä Ruotsissa. Vielä kommentille campingen hirviä portti. Läppä tämmössä. Ja se tietenkin ei oo. Se oli taas Teron optimismia. No kyllä täällä varmaan on vittu, jos tulee ajoneuvolla ajokielletty. Mä nyt on vetoinen, täällä ei oo mitään hotellia. Mulla olikin vitun teollisuusalue. Mä syön välittömästi Hatuksen paskaa, jos täältä löytyy joku säätänä hotelli. Pakko vissiin syö Hatukainen paskaa. No eihän vittu, tää on Peappi. No tähän se opastus nyt sitten päättyi. Siinä on Peapin toimisto. Jo haistakoon tämäkin navigaattori niin pitkä. Saadaan tukea. Vähän hieno silta. Nyt yhtäkkiä tämän kaiken synkkyyden ja itse tuon ja masennuksen keskellä, niin yhtäkkiä tämmönen hieno yksityiskohta. Pitäisikö tää mitä yksi ranu vettä? Tässä ei oteta mitään ylimääräisiä riskejä nyt. Joo ei varsinkaan riskejä, että päästäis vessaan tai kahville. Ei mitään. Saattaa vahingossa tuntua joku asia hyvältä tällä ajomatkalla. Sitähän me vältellään. Mutta se kahvi olisi ollut ihan nasta juttu. Se oli kyllä aika tyhmästi laitettu se huoltoasema. Käydään katsomassa, joo. Se ei tästä vielä. Eikä vielä eteenpäin. Sibilla. Voi? Eikö se ois voi? Se on niin siinä. Painetaan vielä 500 kilometriä taas. Lämpöllä kahvilla. No mä olin sinne oikealle kääntössä. Joo, mut siis silleen niinku... Mä syyllistän nyt sua. Saatana. Sitten on vielä sisäilmakielto uudestaan päälle. Realisoituu se haakma tällä pihalla oksentaminen. Oliko mukava reissu? Aurinko nousee 4:30 kuitenkin. Tää on ollut niinku ruokkia aikaa 4:30. Sen aikaa muuten tuntuu, että se kilpikonna saattaa näyttää päätä jossakin vaiheessa. Saattaa Saattaa vähän kurkistaa, mutta kyllä me selvitään. Nyrkki perseessä ajetaan. Saattaa repiä vähän. Nyrkki pokamunaseen ja nyrkki perseessä.
Rossiga fjärrvärme, knakande drivaxlar och slitna länkarmar. Att lämna in bilen på service kan vara rena vetenskap. Joo, Haaparanta. Haapa motherfucking 2636 kilometriä mittarissa. Finlandia new. Nyt on semmonen olo, että mä en jäkkää.